Oh yeah! Tervetuloa taas tänne Doomin parin. Viime jaksossa saatiin BFG. Pikkusen hullu tykki. Okei, noihin ei käytä kyllä tätä näin. Pistoilla. Sitten tuo tosta. Kaikki kuolee. Erittäin jepa. Holy shit. Pitäskö... Ei vitsi, kukaan hyvin tuossa... Älä tuu! Ei pylly, pylly! Mennään tänne piiloon. Pääsin tonne. En pääsi mo. Hei, mitä hittoa, älä syö mua, ihanaa. Hirveetä ääntä on mitä. Mikäs tää on? En mä tiedä. Mikä tää on? Wow, sieltä tulee. Heippa. Sun kaveri on tuolla. Toimiks tää tohon? Ei toimi. Ah. Se on niinku japanilainen, kun se vetäisi tolleen saladissa. Tuli vain sen Nissanin GTR. Mikäs toi oli? Oliko se kuolemattomuus? Ei persi tommonen juttu. Moi. Mitä nää on? Onko se niinku telepatteja tonne ylös? Joo. Sininen ja sinisen punainen vissiin punaisen. Olisiko näin? Mikä toi punainen? Uskaltaaks tonne mennä? Kokeillaan. Okei, se on vaan muutama tommonen eri värinä. Elevator locked. Yes. Eikä siinä mitään. Mustaan tuntuu, että tää tulee iso lukko. Terve. Mikä tää on? Onks tää nyt kuolemattomuus? Eiku kuortavani? No niin. Onpas hyvä. Kuka ei kuole, se kuolee. Sitten, next one. On ehkä vähän turha ottaa tätä tässä vaiheessa, kun ei tiedä mitä täältä tulee. Missä on kaikki? No totta kai se nyt tulee, kun tää loppu toi. Tuu tähän näin viekkoon. Kiitos. Joo. Okei, tää on tämmönen lukko. Holy shit, se hyppäs päälle. Rankka. Kuoli siihen, jes. Ai vitsi, tää alhaalla jengi. Mennäkö muuten pois? Kuoli siinä, siinä kiva juttu. Ok. Low health. Olisiko pyssy mitä? Bye bye. Ihan jees. Mulla on kaksi paukkuu sinne. Ammuta yksi. Miksi tää tulee näin paljon? Mä tulen nyt kaikki tällä saatana. No varmaan tosi bird. Juu, oli. Ihan jees. Nähdään. Tää tyttö tulee jengiä vaan. Mitähän toi on? Eikö se on BFG:n paukku? Yes. Ime paskaa. Nähä. Täällä on nyt lisäkin jossain. Täällä. Vitsi tää musiikki on. Helvetti jees. Otta taas tosta. Ai sä et ottanut. Otit paskaa. Otti ja kuoli. On taas tommonen pyssy. Jou! Joulu. Joulupukki. Mikä se vaan ampuu? Ei vitsi, tää on lisää näin. Oliko tää enempää noin? Vierken paukku. No en mä kyllä varmaan tarvitse, tää olisi viimeinen. Ehkä.
Mitä se rupes spedelee se? Okei. Joo. Onks se viimeinen? Eikö täällä vielä noita? Noita! Witch! Witch doctor! Aha! Selvä. Se vaan kuoli. Teki sopakut. Sopakut! Joo. Sopakut hyvinkin. Terve. Tutkitaan mestat. Jos vaikka löytyisi lisää paukkuja tohon pefkiin. Meni vähän liikaa. Mutta ei haittaa. Ei haittaa yhtään. Tämän mä tutkin. Joo. Tuot sain yhden. Ylhäältä ei löydy mitään enää. Ok. Mennään hissi. Missä? Täällä. No. Soita elevaattori. Sieltä tultiin. Se on selvä se. Hei, come on! Hei, come on! Ihan jees. Onks tää nyt läppä vai joku läppä? No toinen kuoli jo. Oota hetki. Sit pysyt siinä. Moottorisaha! Hyvä idea. Iso maha ja moottorisaha. Teurastaja ja teurastaja. Se oli erään biisin bändi. Silleen just. Joo. Mennä. Exit. Exit the facility. Wup, wup. Okei. Okay. Saatiin 5 tähden kompakti. Aika jees. Double take. Hide and seek. Tulee vitsi. Jumalata. Ihan jees. Mitäs se, jota seuraavaksi tullaan? Katsotaan. Lazarus. Mitä se Lazarus on tehnyt? Noni, nyt. Otan täältä pyssyn. Okei. Few have ever seen the stone. But if you came to us for a reason, you might be able to see something in it we haven't. Hui. Tää nyt ei näytä yhtään kivaa paikalta. Antakaa mulle yhden BFG:n paukkuun, jos siihen jees. Kuka tääkään piirtelee, että saatan juttu tässä seinillä? Oletko se sinä? Jumalauta. Okei. Tää oli ihan jees. Kelat täyteen. Helat täytyy menoksi. Okei. Bentin, mitäs näet? It is not a mistake that he has come into our possession. The demons prophesized his return. If he awakes, it could jeopardize the entire mission. For he is the only one who can stand against them. Onks sulla jotain mua vastaan, häh? Mä vaan tulin tänne. Omituinen muija. Mitäs tää? Se on semmonen tekstiviesti juttu. Tuonne päästään. Pääsemme tänne. Mennemme tänne. Wow! Siphon grenade. Niin näis pystyy sääntä. Hologram. Sifonigranaatti. Fraggranaatti. Lasten on sinfoniagranaatti. Se, mistä se... Vähän Beethoveni. Apua.
Ja tänne piti mennä vissi. Ei jumaa. Täällä on suku. Ei oo enää. On sieltä yksi vähän. On täällä jengi, jumalata. No. Mitäs täältä löytyy? Ruumit vaan. Ok. Se on semmonen ruumishuone. Vähän erilainen kuin toi vaatehuone. Tuu tänne. Yli tänne. Tui. Piiripieni pyörii, örkki sinne kuoli. Mulla on paukut tästä. Hetkinen. Vittu kun nää käyttää niin paljon samaa paukkuja, niin kaikki paukut. Ois semmos symfonia, kun näyttikö koklakot. Hehehe, mitä jäbä? Anna sun jalka. Kuti. Löks. Ah, sieltä tuli jengi. Ne kuoli siihen. Opa. Älä tuu alas. Tullu alas. Okei, tuolla on tommonen mesta. Mikä tää on? Aha! Se on semmonen kone. Mikä tänne missä mennään? Okei, tää on secret. Mega health. Oh no. Kiva juttu. Mikäs tota... Toi oli taas heistä. Sinne läpi tänne näin. Oh yeah! Tervetään. Moi. Sinne se meni kuolemaan. Ah vitsi, maksit! Maksi löytyy. Olisiko täällä... BFG-paukkuja. Niitä kyllä pitää säästää niitä paukkuja oikeesti. Mitäs täältä löytyy? Paitsi että jossain lopputaistelu ennen varmaan löytyy, kun saat tuot paukkuja kaikki asesi. Joo. Mitenköhän lähellä mä oon edes loppuun? Näkis tässä jostain noin rosenit? Sitä kipittää joku. Miks on vaan toi? Täältä nyt paukkui. Okei, mitäs mulla on nää paukkupolitiikka? Kaikki sopisiin täydet. Aika nice, paitsi BFGs mulla on siellä nolla. Okei, tosta saadaan yksi isolta pettua. Okei, let's go. Hui! Mitä siellä räjähti? Alright. Mitä se jää steppanen tässä? Every step you take. Ne kuoli. Onks tätä iso jäpi, kun se tappaa? Ei oo. Otaisiko vähän huono kikki? Lalala. Hui hitto! Wow, baby! Mitä helvettiä? Saatanan gorilla. Hups, väärä ase. Tämmönen juttu. Nyt mä näytän sattuu, että Juha leuka läpällä. Joo, sieltä helaa. Kiitos. Wow, shit! On kiva ampua omaa nilkkaan paukun. Sheeeetan! Onneks se ei ole mitään ikävää tommoista juttu, mihin voi lentää. Paitsi joka paikka. Voi perse! Mä ehkä kuolen läpänko. Ja oh shit! Kuole. Paitsi ihan just. Nyt yt loppaa kun tossa pyssyssä. Okei, nyt semmonen iso... Oh shit, tossa se on. Moro. Sen se oli kiva tehdä kaikkea. Sit vois olla vaan tämmösiä pikkuruukkuja. Sopis mulle erittäin mainiosti.
Ei vitsi, toi ylhäällä, alhaalla olisi siis tommonen ukko. Tossakin on ihan tommonen. Mitäs tänne? Sä voisit kuolla, kiitos. Sitten tuli ukko, mennä tänne. Okei, okay, tänne tuli taas sieltä. Voisko kuolla? Nyt sä kuolla. Siitä. Gauss rifle. Oh fuck, en mä tein haluta käyttää tätä. Mennään helvettiin nyt. Eiks tää ollut no, jumalauttaa? Okei. Okay. Noin. Sieltä tulee vielä. Okay. Terve. Ai niitä oli vain yksi noin. Mikä senpä tuolla? Kuollut jäbä. Ei se ollut. Nyt se on. Okei, täällä on BFK:n paukku. Jees. Blöts. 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 Sehän on selvä. Mihinpä mun pitää mennä tänne päin? Pitäis mun mennä täältä sinne? Okei, okay, aurinkopankki täynnä. Volunteers are currently needed for the UAC's exciting new Revenant research program. Expand your potential, experience something new, and go beyond mere mortal limitations. See Jessica and Human Resources to find out if you qualify. Okei, okay, kiva. Mä haluan olla Revenant. Oh moi! Älä hyppä sieltä yhtään. Älä hyppä! Olivia activated the hell wolf from somewhere inside this facility. I did hope she could rise above their influence. I was wrong. She proved to be weaker than I thought she'd be. Okay. Hei, tää on tämmönen robo. On robot man. Mihin mä tota? Mobiileturret. Häh? Okei. Okay. Jotain semmonen. Kuulostaa tosi jännältä. Joo. Miten tää toimii? Holy shit. Okei. Sehän näytti erikoiselta. Päästä varmaan testaamaan sitä kohta. Nyt, anna mun vihollinen. Siinä. Sinne lähti. Mitäs täältä löytyy? Secret? Voisko? Häh? Hui helikutti. Okei, tää näyttää erittäin huonot paikat. Pääsin tänne. Hei. Pyst nyt. Kuinka paljon tätä käyttää? Wow, baby! Okei, okay, 61. Okei. Okay. All right. Olisiko tää paukku? Mitäs tässä on? Ei mitään. Moi! Tommonen. Kyberdemon. Kine. Oh, wow. Mitäs ukemi? Aika nopein mennään nämä paukut. Alright. Moi. Mä nyt käytän tämmöstä suhun. Mä eikö se leikki sunkaan yhtään? Wow! Kuole. Kiitos.
Miten se tonne pääsee? Se on semmonen runetrial. No ehkä. Hei! Mistä tiesin tuun tänne? Häh? Kunnon cheateri. Ai se! Nää kyllä cheattaa ne jätkät. Yhtä hauskaa. Noin. Onko mulla jotain vahmoa super shotgun? Okei. 20 minuuttia nauhoitettu. Jees, saati checkpoint. Päästäkö tänne? Ei päästä. Mitäs te ihmettelet tänne? Moi. Älä öris. Kato, mitä mies? Ei mitään. Onkohan nää miehiä tai naisia? Ei varmaan kumpikaan. Mitä sä kattelet? Mikä siellä on? Kuten kone. Ok. Onks täällä joku? Ei. Onks tää mitä muut siistiä? Laitos. No mennään vähän matkaa vielä eteenpäin. Mitä tää näkyy? Okei, tää ei päästä mihinkään. Hei. Ai tänne näin juu. Ihanaa! Täällä onko tämmönen ruumisavaus? Ei mitään, mitään helvettiä. Nähä. Oh crap! Crap in a jar. Mitä hito mato? Olisiko nyt aika? Aika vetää betkillä. Oli. Thread the needle. Okei, mä otan sitä tommo. Ai saatana! Ei onnistunut. Ei ollut yhtään kiva tommona. Nyt, space. Mis mä oon? Okei, mä oon täällä taas. Plats. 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 Siinä on tee. Paitsi ees kyllä tee ollu, se on vaan tämmönen kuva. Joo. No tommon. No tohon tuli tommon. Alrighty. Taas ne kukot tänne. Kivaan kasaan otettuis tommonen. Nähä. Nähä. Eiku nähä! Ei sit nähä. Ottaa raketin heiti. Voidaan vähän tykittää sillä. Tuolla vähän nihkeä pakuttaa. Elikkä tosta. Eiku tää oli tää kohtaus eka. Piti nää tappaa. Niin tostahan näkee tämän alasen. Tää tuli täällä yks. Jes. Käydäänpä vähän ihmettelin tosta alhaan. Pystyykö tässä muuta ampua? Ei vaan pysty. Se on ikkuna. Joo. Okei. Tosta on kuoddamake. Jos sen ottais eka, sit ysäs tässä BFGllä. Niin siitä tulisi aika hyvin damakkeja kaikki. Toikin on varmaan taas semmonen, että elämä loppuu. Eka tulee pikku alta tommosia ihan normia vähän yksi iso tai kaksi. Kalastellaan sitä BFGn käyttöä. Sitten kun oot käyttänyt BFGn, se tulee vielä enemmän tää hullua paskaa. Aha! Sehän meni helvet hyvin. Mistä mä otin niin paljon damakea yhtäkkiä? Eiks mulla ollut tyyli kaikki täynnä? No ei kyllä ollut, mutta melkein. No se viimeinen laukais, siinä mä osun itten ihan siististi.
Ei tota kuoli. Nyt se kuoli. Ajaa, sä oot tämmönen. Okei! Se on vaan niinku vetäis yhden osumaan. Nuo on vissi aika kovia. Vai teikö sä sitä toi shieldi jotain damakea? Jumalauta. Nyt! Se on ton yhden syy, kun se ei kuollu. Nyt sä kuolet. Sinäkin. Pöks. Lööks. Huh? Noin. Wow. Okei, hittakos quick save. Jaksas koko ajan tää sama kohta tossa vääntää. Tää ette pääs mihinkään. Okei, mulla on niinku 150 helaa. 117. 54 armoria. Joo. Sulla oli missä se shield, mutta ei enää. Ai saatu. Sulla on se! Sillä on vissi kohta hillitty tykki. Otas tosta tolleen. Ammu nyt, herran jestas. Sit. Shit, shit down. Noin. Mikä sieltä on? Saatana mun jäbä. Ai mä, mun toppi jutis. Mene sinne ylös. Oh, right, se on tuolla. Nyt kerkee. Lata, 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 lata. Nyt siinä on paska edes. Nyt kuoli tonne. Kuolit sä? Ei kuollut sua. Hyvä. No nyt se kuoli. Yes. Ei täällä kuin iso jäpä. Sä et oo iso. Okei, en mä suuhun pitää. Ha, kuollu toi. Joo, moro. Mennäs tästä. Se hyppäs tänne. Ihanaa paikka sit vierasta ukko. Ei mitä helvettiä, kun tää yhtään sillittää. Sillittää. Joo, silli. Sillipurkki. Nyt. Missä se on se dämmöinen nörkki? Tuollahan se hyppälee. Oh baby. Oh baby, missä mä oon jumissa? Mitä helvettiä mä olin jumissa? Saatana. Come on nyt! Jonkin ihme reuna ja jumi. Sitten hyppä. Nyt menee läpi. Koko peli. Aha, sä saat sen juttu siihen päälle. No helvetti siisti. Sä kuolet siihen. Säkin kuolet siihen. Noin. Okei. Okay. Taas niinku tommosii... Onko se niinku tommonen juttu kyllä? Laastari. Joo. Okei, okay, eli täällä mennään. Sitten mennään Befkillä. Helat, kiitos. Oksa, Ogsra. Oliko mulla tossa Janesolssa paukkui? Tää niinku löpö. Jos kattokaa. Sillähän visi saanut iso kertaa, jos pystyy palasiksi. Miks näin hieto jävi? Mitin? Jee, mulla on 4. Voisi tommosen, mä en kyllä nähty ihan vielä. Jos noita pikkurunkoita vähän tappas. No moi. Nyt, moi, miksi sä tulit sieltä? Mulla on just meininki tää. Noin, on mulla vähän kiva juttu. Ootko mun takana ketä? Ei ollu, jes. Jep, sinne.
Joo, jää siihen, kiva. Ja sä tulet sieltä. Kuolit sä. Joo, kuolit. Very nice. Miks sä oot täällä yksin? Sulla on joku kaverikin täällä. Hei, mitä helvettiä? Okei, nähä. It's time to take. BFG. Se mennään. Oh, baby. Nyt on joku miljoona. Kaikki kuoli sinne. Tai muutama. Nyt tää toi ihan hiljaa perskiä. Holy shit, mitä helvettiä? Okei, vähän ohi. Se lähti sinne. Moi! Ja mulla tappu toi. Ihan jees. Okei. Come on. Kuoliks se yks muuta? Mihin sä lähet? Selvä. Oot sä vielä elossa mukaan sen? Kaikki ohi. Ihan jees. Kuole. Noi, bitch! Nice! Ei jumma. Ihan jees. Joo. Saatiin vissiin checkpoint. Joo, voitais jättää tää taas tähän, että on 31 minuuttia. Vissiin, joo. Vai vaikuttais. Mennään kattoo vielä, mikä hitto tossa oli. Niin, tää on semmonen lentävä pää. Mihin päin me piti mennä? Varmaan tänne alas tästä näin. Joo. Okei. Jätetään tää tähän näin. Jatketaan ensi kerralla lisää. Ihmetellään siellä meininkiä. Ja tälleen. Sama setti jatkuu. Ja tälleen. Okidoki, mokki mokki.